Morjes morjes! Mun nimi on Teemu ja tämä kanava on tietysti Lonely Urbanex. Tämänkertaisella videolla pyyhitään naamaa ja sen lisäksi käydään ihmettelemässä tuota takana näkyvää rakennusta. Kyseistä rakennusta mä melko vahvasti veikkaan, että kyseessä olisi koulu. Mutta se on mun veikkaus. En tiedä, että se voi olla, että rakennuksen käyttötarkoitus muuttuu siinä vaiheessa, kun ollaan tuolla sisällä pyörimässä ja kattelemassa. Mutta tällä hetkellä mä väitän, että kyseessä on vielä koulu. Sen lisäksi, ennen kuin me mennään tuonne, niin voidaan katsoa äkkiä tuossa takana näkyvää paria auton raatua. Voisiko sanoa, että raatua? Ei niistä nyt paljon enää ole jäljellä, mutta siitä tämä video lähtee liikenteeseen. Kuten tavallista, mulla ei ole mitään hajun pölöstäkään, että mitä autoja on, mutta aina sitä pitää yrittää arvata. Joten mä arvata tuo vaaleampi auto olisi tuo joku peukeutti ja tässä edessä oleva Fortti. Eikö olekin hyvät arvaukset? Fortti sekä Peugeot. Renaultia ei näissä mettäautoissa ikinä ole. Jokainen Renault on vielä ajoset, eikä niitä kukaan hyljännyt mettään. Joten jos se on Renault, niin totta kyllä väärässä. Onpas komia paukura. En tiedä, tuntuuko se tuosta puusta yhtä mukavalta tommonen paukura. Äkkiä voisi sanoa, että tuo koituu vähän niin kuin kuolemaksi tuollainen tuolle koivulle. Mutta komialta se näyttää. Eli siinä on ensimmäinen auto ja suoraan sanottuna siinä ei ole oikeastaan mitään jäljellä. Että tuosta perästä tulee vaan jotenkin ranskalainen mieleen. Kaikki muut ranskalaiset paitsi ei Renault. Pihon frisee Renault. Moottoria ei oo. Eli on aika lailla pelkkää runko jäljellä. En tiedä kuinka pitkälle me mennään, kun täällä on punkkeja. Ei ole punkkareita, vaan punkkeja. Yllättäen niitä on vähän raapinut itsestäni pois. Ja tämä toinen, mitä mä veikkasin, että kyseessä on Fortti, niin Fortti kunnes toisin sanotaan. On kumminkin joku Cortina, tai mikä nyt ikinä onkaan. Cortina tai Alibaba. Tai sitten se on se, pitäisikö mun laittaa tuosta tuollainen, en tiedä muuttuuko. Kylki näyttää vähän siltä, että siihen on niinku jysäytetty haulikolla. Ai perskule, mä sanon, että tänne ei kannata lähteä. Siinä on sen näköistä kuviota, että haulikkoa testattu. Tuonne mä en nyt kyllä oikeasti mene. Se johtuu täysin siitä, että nyt ei pysty. On sen verran nokkosta ja musta on tullut vanha ja nössykkä ja kaikkea muuta. Mutta eiköhän tuo auton tuosta tietäjät tunnista. Kertokaa Teemulle. Olinko kuinka väärässä vai olinko ihan oikeassa? Kauhea yskä. Mä mietin, että onko tämä tässä koiranputkia vai sitä semmoista haitallista kasvia, en muista nimeä. Jättiputki, onko se sellainen? Se oli jättiputki. Mutta mennään yskien eteenpäin. Järkyttävää köhä aina. Mutta tätä rakennusta mä veikkaan vahvasti kouluksi. Eli tuossa oli lipputangon jämät vielä pystyssä. Ja lipputankuahan ei ole missään muualla kuin koululla aina. Niin sen takia mä veikkasin tätä kouluksi. Mutta mennään tästä sisään niin, että heilahtaa. Ja toivotaan, että täällä ei ole kaivoa. Ainakaan kovin syvä. Se on 3 metriä syvästä mä vielä selviä ylös, mutta jos on 3,5, niin mä en pääse sitä enää pois. Mä justiin sanon tämän tämmöisen
pusikkoon mene ja mihinhän sitä ollaan. Pusikossa. Ai, saakeli, tässä on muuten kaivon kanssa. Perskele. Kattokaapas. Juman kautta, tuossa on kaivon kanssa. Vai onko se kaivon kanssa? Kyllä se tänne menee. Joku semmonen siinä oli, jonka päällä ei halua olla. Ei näitä vissiin kannata imeskellä. Ei taida olla koiran putkia. Mutta mennään eteenpäin. Otetaan laajakuvasto pois. Ensimmäisestä räppänästä sisään. Melko lailla koulufiilis. Kokeillaan nyt mennä tällaisella laajan kuvalla näitä valosampia paikkoja. Siinä on vaan semmonen huono puoli, että toi laajakuva vaatii sitä valoa kansalle niin paljon. Niin se pilaa kuvaa vähän helposti. Mutta tässä on ensimmäinen tila, jota luokaksi mä veikkaan. Tai tässä on se käytävä. Tuossa on ollut naulakot ja tuolla on ollut lisää. Tuolla on ollut sitten altaat, josta on saanut hörppiä vettä Jano Honsa. Sitten tämä oli äkkiä se liikuntasali kautta puukäsityöluokka. Ainakin meillä aikoinansa, silloin kun mä oon ollut ala-asteella, niin meillä oli tämän tyylinen puukäsityöluokka justi. Liikuntatuntia siellä ei muistaakseni ollut, että meillä oli puukäsityöt ja englanti. Englannin tunnit pidettiin siellä. Antti Vihtori Tarvajärvi vuonna 1985 käynyt kirjoittamassa nimensä 11.5. Niin sen täytyy olla. Mustepulloa. Lisää mustetta paljon on. Ja öljyvärimaalia. Kuten varmaan huomasit, että ne enää ei olla laajassa versiossa. Prinsessa Ruusunen, Liisa Nevalainen. Seriffi, vihreät laitumet. Tuli heti semmonen bonanza-fiilikset. Mutta täällä on joku taiteilijajuttukin ollut, kun tuosta en tiedä onko se taiteilijajuttua, mutta maalisutia ynnä muuta löytyy. Countryside Tours. No sanotaanko, että mä en noita seinäsotkuja ymmärrä, enkä sano, että tämä kyseinen olisi millään lailla hieno, mutta onhan se nyt parempi kuin tämmöiset. Aivan täyttä paskaa toi, että en näe mitään järkeä tuollaisissa töhryissä. Noi on kyllä nätit noi ikkunat. Harmi vaan, kun se joku on hajottanut. Yskää. En tiedä, onko tuo spräyllä maalattu varmaan. En ole millään lailla siihen tyylisuuntaan perehtynyt, muuta kuin lähinnä motkottanut siitä hommasta.
hyvin mielenkiintoista. Mennään tänne. Tää heilahtaa. Tää on vähän se oloinen paikka, että äkkiä voisin väittää, että ei kovin äkkiä tuu vastaan niin kuin noita sisävessoja. Minkähän Hoppuhallin kuvasto 88 vuodelta. Mielenkiintoisia tai nostalgisia juttuja. Kirjoituspöytää ja komiat isot lasit. Täällä on tosiaan patterit näyttäisi oleva jokaisessa luokas, niin sen puolesta voisi ajatella, että täällä ei ole pystymuuria, kun niitä mä vähän kaipaan, että missä kaikki pystismuurit on. Mutta ei ollut täällä näkyvissä, niin onkaan täällä jossakin joku tosi kiva kellari. Vahvat odotukset kellari olemassaololle on. Koska tuskin siitä mä oon aika varma, että kyseessä ei ole sähköpatterin. Mutta melkoista sotkua ja tuhoa. En tiedä mikä toi valosysteemi on, ei mitään haju. Mutta semmonen 90-luvun alus aika lailla varmaan täällä on ollut jotain elämää. Yleensähän nämä paikat on vähän sellaisia, että kun se koulu loppuu, niin kaikilla on kovat suunnitelmat tilojen suhteen, mutta aika usein niiden kanssa käy näin. Koska näiden tilojen pyörittäminen ei ole sinänsä ilmasta. Ei ole ilmasta hommaa ollenkaan. Levikset reven. Niin siinä se into sitten katoaa siihen systeemeihin. Onko tää niinku K-kalu vai joku on? Mennään tälle äkkiä. Mulla on itse asiassa kotona näitä mainoslehtiä paljon. Mä oon jossain vaiheessa niistä pitänytkin jonkun pari videota kuvannut, mutta ei ole nyt vaan ollut intoa pitäisi intaantua. Mä katsoin, se on Ritariassa, mutta se olikin Camaro. Eikö anteeksi, Opeli. Menee maine, jos mä erehdyn mennä sanomaan oikein. Sitä ei parane tehdä. Mielenkiintoinen lehtisysteemi tai tilauskatalogi. Kynttelikköä. Onko tää nyt niin, että täältä ei pääse tuohon toiseen puoliskoon läpi ollenkaan? Puolipyöriä huoneessa. Miksi? Meneekö tuolla seinän takana tikapuut? Mutta onko tässä nyt sellainen tilanne, että mä joudun kävelemään pihan kautta? Enkö mä nyt aika hyvin tästä kiertänyt? Vai pääsenkö mä täältä? Täällä on jotakin. Täällä on tyhjää täynnä. Tyhjää täynnä. Eteenpäin sano Teemu lumessa. Ja niin poispäin. Ei täällä nyt lunta ole. Älkää sitä luulko ja peliäkö. Meneeköhän ne tuolta toisesta päästä? Pakko nyt mennä oikein katsomaan. Käydään nyt tuolla. Mennään nuo portaat ja mulla on vahva veikko, että tää toinen pää on sitten se opettajien ja muun henkilökunnan asunto. Mikä tuo luukku? Miksi on tommonen luukku? Eikä täällä kellaria, että eiköhän ne patterit ollut sähköpattereita.
Sovitahan niin. Sisään vaan ja mihinkähän tuo menee, tuo ovi. Miksi tuossa on tämmöinen puolipyöriä nurkkaus? Minä ei ymmärtä. Asuntoja. Ja äkkiä voisi sanoa, että on vähän vanhempaa juttua kuin 50-lukua, kun tää on tehty. Tai en tiedä. Mitä te veikkaista tämän rakennusvuoreksi? Katsotaan tuosta tämmönen laajuku. Aikokin hienon näköinen. Hieno tuoli. Mä jäin tähän jumiin miettimään. Mutta voisi olla äkkiä vähän vanhempi koulurakennus. Tai onhan sitä voitu, eihän se nyt niin sitä sano, etteikö 5-60-luvulla vielä olisi tehty hellaa ja uunisysteemiä muurate rakennuksia, kun tehdään sitä nykypäivänäkin. Mutta niin tuommoista vanhan näköistä putkistoa ynnä muuta ei paljon näy semmoista nykyaikaista systeemiä. Niin kuin nämä sähkötyötkin, mitä tässä on tehty, niin kaikki on onko se lyijypintasta kaapelia, niin lyijypintaiset kaapelit, mutta maadotetut rasiat silti. Mistähän asti Suomessa on yleensä maadotettu nämä pistorasit? Onko ne ollut aina? Iät ajat. Kertokaapa Teemulle. Tänne ei valitettavasti taideta päästä sisään. Hittosoiko. Tämä oli hauska yllätys. Minä olen erittäin iloinen. Laitan tätä lamppua vähän toisella lailla. Noin. Silja ja onko se taisto? Net yhteen sopii. Huomenna viedään pussauskoppiin. Silja ja taisto. Mikähän niille, onko niille käynyt niin, että ne on mennyt pussauskoppiin? Puiset nuo. Liitteekö, miksi noita sanotaan? Mikähän tämmöisen rakennusvuosimäkeläinen on? Ja musta tuntuu, että täällä saattaa olla vettäkin välillä täällä paikassa. Siinä lukee Idman vai Ilman, en tiedä yhtä. 8175 wattia, 250 volttia. Eikö 75 volttia, 250 wattia? No, jompikumpi. Ihan sama, en ole sähkömies. Täällä on tämmönen pikku uuni. Hyviä eristeitä näyttää olevan tuossa. Pikkusen tuoksahtaakin semmoselle perunakellarille, jossa perunat on päässyt vähän kastumaan ja alannut itämään ja mätänemään. Onko tää oikein semmonen, on niinku lapattu vaan puuta täyteen. Högfors, Karkkila, Suomi, 1963. Olisiko se aikanaan tämmöinen 63 vuonna tämä rakennettu sitten? Sinänsä sopisiko nämä kaikki? Mun mielestä nämä sähkösysteemit ei sovi 60-luvulle, mutta en mä ole siitäkään asiantuntija. Onko tässä semmoinen pesä sitten, eli on saatu vetoa tuohon?
Eli sama kuin nykyaikana, kun takka ei meinaa vetää, niin sinne nuohousluukkuun vedetään vähän paperia ja poltetaan, niin se lähtee sitten pöhisemään. Niin voisiko tässä ollut semmoinen systeemi kanssa? Nuohousluukku ja sitten saanut siitä laittaa vetoa. 1985 löytyy tostakin kyljestä. Erikoisia ja ratkaisuja, jos en niin sanoisi. Mutta mun on vaikea uskoa, että tää on 60-luvulta. Voihan se olla. Tropikaanat ynnä muuten jo 60-luvulta, kylläkään. Jos sanotaan, että mä tätä päälle päin kattelin, niin mä ajattelin, että tässä ei ole kyllä mitään. Tästä ei saa niinku mitään semmoista irti, mutta tää on aika mielenkiintoinen. En tiedä, onko teidän mielestä. Die Rädendollen för den Sieg. Ja en tiedä. Se oli jotakin sellaista kieltä, mitä Teemu ei puhu. Teemu ei pamlaa ollenkaan tuota kieltä. Ne kautta tuolla pääkaupunkiseudulla ne aina puhuu pamlaamiseksi. Pamlataan ja sitten niin vedetään pleksiin, että ööka tummu. Ööka on ihan tummana sen jälkeen, kun sitä pämäyttää. Ja sit mennään kutsiin ja vedetään snöreen enää. Kyllä. Karjala takaisin. Ovi kiinni. Teemu jäi tänne. Se olisi aika kiva. Sitten mä laulaisin tuolla, että miksi ovet ei aukene Teemulle. Hyi, nyt sä peliätit mun kyllä, mutta täytyy sanoa, että tässä pitää eka katsoa tätä maisemaa. Kattokaa kuinka hienosti se näkyy. Siinä oikein, sanotaanko, että sielu lepää. Sielu lepää. Teemulla ainakin. Hänen sielu on poistunut täältä planeetalta. Eli siinä oli lintuparka kohdannut kohtalonsa. Eli Exoduksen. Täällä mainitaan, että Exodus on koittanut. Saara, Merja, Kara, Arja, Kirsi. Sitten Kara on mitannut melansa 13 senttiä lepotilassa. Rektumin aukosta mitattuna. Häh? Sä oot sairas jätkä, Teemu. Niin onkin. Työkenkä. Ja siitä kurkataan ikkunasta. Kyllä siellä kun aina sanotaan, että miksei näitä myydä ja otetaan johonkin käyttöön, tämmöiseen matkailuun ja muuhun käyttöön. Niin tuosta kun katsoo, niin kyllä sitä syy selviää. No, vähän osittain aina niin hiton kaukana kaikesta. Historialehtiä, pölyimuria ja pokeri supersysteemi. Suuri pokerikirja. Mä veikkaan, että vaikka nuokin lukis kuinka hyvin, niin siinä on sellaiset isot riskit olemassa, että jää munat pataan ja rahat menee. Hui, nyt 7. ja 9. luokka, siinä on
tiskiallas. Onko tää niinku Acerin läppäri? Sitten tuolla on toi kissin-koppa. Kissan ruokia siellä sun täällä. Siellä on kissimirri ollut, en tiedä mikä on ollut syynä. Latsia syötetty ja onko täällä sitten jossain peti? Onko täällä sitten joku asustanut? Jaha. Kyllä sitä miettii, että jos olisi semmoinen kohtalo, että mitään muuta paikkaa ei olisi asustaa muuta kuin joku tämmöinen tila, niin aika sillai huonos jamas on elämä siinä vaiheessa. 10 pennisiä ja 50 pennisiä ja rahoja vaikka kuinka. Siellä on lisää. Sitten on Fisheri, sulkapallomaila. Joistikkia ja kaikenlaista. Se on sillai vähän vaikea, ei niinku osaa, mä en osaa itse oikein niinku sillai, tai ei pysty ajattelemaan asiaa, että olisi joutu sellaiseen tilanteeseen, että tämmöinen paikka olisi semmoinen ainut vaihtoehto esimerkiksi asustaa. En tiedä, tuskin täällä nyt on asustettu, mutta tuli vaan ajatus mieleen. Siellä on modeemia ja monenlaista. Onkohan tämä huone sitten vähän niin kuin vaikuttaa, täällä on niin kuin tuoreemman näköistä sähköä, että onko tämä ollut jossain vaiheessa jonkinlaisessa asuinkäytössä sitten 90-luvun tai pitkälle yli 90-luvun puolelle. Niin. Mutta kissa täällä on asustellut ja sillä on ruokittu täällä. Onhan se. Sellaisia on monenlaisia kohtaloja ihmisellä. Ja siihen ei, en mä tiedä pystyykö siihen valmistautumaan, että jos joskus käy niin, että sä joutuu vastaavaan tilanteeseen. Että ei kertaa kaikkia muuta vaihtoehtoa. Niin en osaa ajatella. Tämä voi olla, että tonne me ei päästä. Katsotaan. Me päästiin tännekin. Tämä on kokki. Joo. Pitää varautua siihen, että jossain vaiheessa tuo ovi pamahtaa seljän takana kiinni. Ei säikähdetä sitä. Tai sitä Teemu tippuu tästä lattiasta läpi, niin ei sitäkään. Mikä siellä oli? Mikä hitto siellä meni? Tuollaiset ötökät, niin ne ei ole kivoja, kun ne juoksee yhtäkkiä. Tämä on erittäin riskaapeli katto nyt, vähän tuntuu. Mutta mennään nyt hiljaa. Kun kävelee hiljaa, niin se ei romahda. Tässä vaiheessa on hyvä sanoa kaikille semmoisille, joita kiinnostaa tämmöinen urbex-homma, niin minä en suosittele. Tämä on vaarallista hommaa. Tässä voi loukata itsensä pahasti. Tässä voi loukata itsensä niin, että lähtee se ainukaan, eli henki. Henki lähtee, että heilahtaa, kun tippuu jostakin. Ja sitten tässä on suuri mahdollisuus tehdä viimeisen päälle typeryyksiä. Eli syyllistyä sellaiseen, yliinnokkaana syyllistyä monenlaisiin vääryyksiin. Sieltä on joku jysäyttänyt tuota haulikolla läpi. Niin tosiaan en suosittele matkimaan Teemua.
Minä en ole ammattilainen. Mä oon vaan idiootti, joka täällä on oman terveytensä uhalla. Kuvaa teille videoita, niin mä oon sitä mieltä, että kannattaa ennemmin katsoa vaan videoita. Äläkää tehkö niin kuin mä teen. Ei missään nimessä. En suosittele. Tuliko selväksi? Tässä on tosiaan, että niinku se ei ole poissuljettu vaihtoehto, vaikka tämäkin on viimeinen video, mitä mä kuvaan, että mä menen tästä lattiasta läpi. Siinä käy heikosti. Tästä on reilu 3 metriä pudotusta. Niin ainakin 3 metriä, hyvä ettei enemmänkin. Niin siinä on kumminkin sellainen homma, että kun 3 metriä jysähtää maahan ja minäkin olen tosiaan painan sen vähän yli 100 kiloa, niin mä voin kertoa, että minä en tuu jaloilleni alahan niin kuin kissa. En todellakaan. Vaan siinä käy erittäin köppääisesti. Mutta se alkaa olemaan loppulätinät. Ja taas sitä vaan tuli hiki. En tiedä, onko tuolla vielä joku toinen rakennus, mutta mun käsittääkseni ei ollut. Ja jos onkin, niin se nyt jäi kuvaamatta. Ei vaiska, kyllä mä kurkkaan tosta, jos siellä on. Jos siellä on toinen, niin käydään sitä vielä katsomassa. Mutta jos ei ole, niin ei siellä ole kuin peltoa. Peltoa. Kyllä, tämmönen rakennus. Mun mielestä tää oli hyvin mielenkiintoinen paikka. Missä kohtaa tässä oli se kaivo? Kaivon kanssa tai sellaiseksi mä epäilen. Kumisi sillä lailla ikävästi. Äkkiä mennään pois vaan tästä kohtaa, minä suurin piirtein on. Ei pysty puhumaan, kun pitää keskittyä nyöttimään sitä. Mutta sitä ei löytynyt onneksi tästä. Mutta mielenkiintoinen paikkahan tämä oli. Vaikka se nyt aika tyhjä ja jokainen ikkuna särjetty varmaan 30 vuotta sitten vähintään. Niin. Hyvin mielenkiintoinen. Ja siis mukava tunnelma. Mä ajattelin, että miksi tuolla oli niin mukava tunnelma tuolla rakennuksella. Kertokaa mulle. Mutta täällä se on yksistään tämmöisen pusikon keskellä. Ja varmaan vielä muutamia kymmeniä vuosia tulee olemaankin. Siinä on aika hyvä katto vielä ja niin poispäin. Että niin kauan kun tuo katto pysyy hyvänä, niin kauan tuo rakennuskin tuossa on pystyssä. Mutta ei kai siinä sen kummempaa, että mä ajan tuo Hyttysen mennyt pois. Hyttysen pois ruudusta ja jatkan matkaa ja katsotaan ensi viikolla, että mitä mä teille löydän. Se on morjens ja halipat suippa. Halipat suippa. Voiko tyhmempää sanaa olla, mutta onhan tässä hieno koivukujakin. Miettii, että kun nämä kaikki risut pois ja vähän antaisi hellyyttä tielle. Nätti paikka. Nätti paikka, mutta sitä voi vaan miettiä. Videolta saa peukuttaa, jos haluaa.